Moi, LPS Koirapetsifani täällä. Raipoo-Peti Petsit tuli. Avaat tästä D-viditupin. Kiitos kun ostit petsit LPS Koirapetsifanille. Tässä nämä petsit toivottavasti kelpaa. Voit ostaa muitakin petsejä minulta, jos haluat. Sydämellä Raipoo-Peti. Noin. Ja sitten otan täältä. Laitan kaikki siihen. Oho. Sieltäpäs tuli kivasti kavereita. Avataanko ekstrat ensiksi vaikka? Joppa jo. Sitten avataan täältä. Näin tulee jotain kivaa. Yes. Aivan ihana. Täällä on tämä koni. Sitten tämmönen kiva kirja. Nätti. Sitten tämmönen kiva hattu. Noin, se sopii siihen. Oho, ja korkki. Näitähän mä keräilenkin. Nämä oli tosi hienot. Ja seuraava paketti. Ai niin, tää pitäähän näyttää. Täällä on ilmeisesti on pieni reikä. Tuolla on LPS-merkki. Tää on kokonaisuudessa tällainen. Kiitos. No niin, ja sitten seuraava. Aha, sieltä tuli. Näyttää olevan joku soitin. Ja muffisivuoka. Ja tämä ihana husky. Tämä on hieno. Sillä on LPS-merkki vähän hassussa paikassa. Ja aika söpö häntä. Ja täältä tuli ekstrana nämä. Kiitos. Ja sitten tämmönen hieno tarra. Tää on tosi hieno. Tätä voi käyttää vaikka petsien korona. Kiitos. Ja sitten seuraava. No. Niin. Ja täältä tuli tämä ihana ponipetsi. Sillä on LPS-merkki tuolla. Wow. Jep. Yes. Ja täältä tuli ekstrana tämmönen käsikoru. Se on varmaan sekoitettu mulle. Ja rusetti. Tämmönen vissiin kaulakoru. Ja siellä oli vielä jotain. Ja tämmönen hieno sarvikuono. Juliste ilmeisesti. Kiitos. Joo, eli tämä on tämmönen sarvikuonotarra. Se on todella nätti. Kiitos näistäkin. Ja seuraava. No niin, ja sitten täältä tulee joku kaveri. Eli hän on saksanpaimen koira ilmeisesti. Wow. Ja sieltä tuli tämmönen karkkipaperi, jota voi käyttää petseillä. Ja hieno kukkanen. Purulelu. Okei. Okay. No.
Ja pikku hetki. Tämmönen tarra, missä lukee valoisa voimakolmikko. Ja siinä lukee, että voi veljet. Tosi hieno. Teillekin on jotain. Kivaa, yes. Vihdoin. Pompula. Ja. Tämä on ilmeisesti joku teline. Se on hieno. Joo. Jes, ja ruokaa. Ja tämä ihana ja nätti. Kiitos. Siellä on reikä. Ja tuossa on LPS-merkki. Ja sitten täällä on jotain numeroita. Kiitos. Ja sitten tämä. Sieltähän tulee. Onpas se nyt kummallisesti pakattu kaveri. Vihdoin. Sieltä tuli hieno kamera. Wow. Ja siellä on vielä jotain. Joo. Tossa. Ja sitten tämä vaikka kukkapenkkinä voi käyttää. Ja tää on semmonen teline, mihin voi laittaa kaikki tavaroita. Tää on tosi nätti. Ja tää on jääpussi, jos Petsille sattuu vahinko. Voi laittaa sitten päähän. Joo. Se Petsi. Se on, sillä on reikä. Ja sen LVS-merkki on tuolla. Ja se on Cocker Spanieli. Se on tosi kiva. Kiitos Rainbow Petille kaikista näistä petseistä. Nämä on parhaita. Moikka!